Joo, kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolesta. Mukava, että näin arki-iltanakin tuli näinkin paljon väkeä paikalle ja sitten siellä striimin päässä myös. Olen Marttalan Lauri, toimin täällä yläkoulussa historian opettajana ja minä pidän teille tänään tämmöisen luennon kittiläläisistä Kainuun suurtaisteluissa talvisodan aikana. Ja tänään 7 tuntia sitten tuli kuluneeksi 85 vuotta siitä, kun talvisota päättyi. Ja kulttuuripalveluiden kanssa päätettiin, että tämä olisi hyvä tilaisuus pitää tämmöinen kittiläläisten talvisodan kokemuksista kertova luento tämän päivän muistoksi. Ja tämä luento pohjautuu tuommoiseen minun kirjaan, minkä minä muutama vuosi sitten julkaisin. Ja se kirjan tausta on, että kun minä Jyväskylän yliopistossa opiskelin ja piti kandityötä alkaa tekemään historian laitokselle ja piti päättää, että mitä alkaa tutkimaan, niin minä sitten eri vaihtoehtoja kävin mielessä lävitse ja sitten mietin, että no voisikohan omasta suvusta löytyä joku aihe, mitä olisi mukava tutkia. Ja totesin, että no oikeastaan minä en tiedä omien isovanhempien sotakokemuksista juuri mitään. Minä olen sitä ikäluokkaa, että minä en ole sodan kokeneita omia isovanhempiani tuntenut koskaan. He ovat kuolleet ennen kuin minä olen syntynyt. Ja sitten mummoni, joka kuoli viimeisenä heistä, niin hän kuoli, kun minä olin vielä teini-ikäinen. Että kauheasti ei kokemuksia ehtinyt siirtymään minulle. Niin minä sitten menin sota-arkistoon tuonne Helsinkiin ja tutkin omien isovanhempien ja muiden kittiläläisten sotataipaleen asiakirjoja ja siitä sitten tein kandityön ja materiaalia kertyi niin paljon, että julkaisin tämmöisen kirjan myös. Niin tämä luento tänään pohjautuu tuohon minun tekemään tutkimukseen ja kirjaan. Ja ajattelin, että tänään voitaisiin aloittaa tämmöisellä lyhyellä kertauksella sen syksyn 1939 tapahtumista, joka luo sitä kontekstia myös näiden kittiläläisten ajatusmaailmalle ja toiminnalle sitten, kun tämä sota lähtee liikkeelle. Ja tässä nyt on aikajanaa tämän syksyn 1939 tapahtumista, eli elokuussa 1939 Saksan ja Puolan välinen kriisi uhkaa Eurooppaa sodalla. Ja Molotov-Ribbentrop-sopimus, Natsi-Saksan ja Neuvostoliiton liittoutuminen tuossa elokuun lopulla on sitten se viimeinen askel kohti sotaa, jonka turvin Saksa hyökkää Puolaan syyskuun alussa. Pari viikkoa myöhemmin Neuvostoliitto myös hyökkää Puolaan ja he yhdessä sitten kukistavat Puolan. Puolan sodan ollessa meneillään Neuvostoliitto lähettää myös tällaiset neuvottelukutsut Baltian maille, Viroon, Latviaan ja Liettuaan, missä vaatimuksena on kauttakulkuoikeus, sotilastukikohdat ja YYA-sopimus. Ja näiden tapahtumien ollessa meneillään myös Suomi saa vastaavan neuvottelukutsun Neuvostoliitolta lokakuussa. No, tämän Suomen saaman neuvottelukutsun jälkeen Puola antautuu, Saksa ja Neuvostoliitto miehittävät yhteistyössä Puolan. Viro, Latvia ja Liettua yksitellen hyväksyvät Neuvostoliiton vaatimukset ja Puna-armeija miehittää ne maat. Ja sen jälkeen Paasikiven valtuuskunta lähtee neuvottelemaan Moskovaan. Ja ylimääräiset kertausharjoitukset aloitetaan myös, varautuminen sodan varalle aloitetaan Suomessa. Eli selkeä aikajana tässä kertoo, että suomalaiset siinä kohtaa, kun Paasikivi lähtee Moskovaan, niin tietävät jo, miten Virolle, Latvialle ja Liettualle on käynyt näiden neuvotteluiden seurauksena, tietävät, miten Puolalle on käynyt Neuvostoliiton ja Saksan liittoutumisen seurauksena. Ja kittiläläisetkin, kun aikanaan lähtevät sitten tuonne ylimääräisiin kertausharjoituksiin, niin ovat kyllä olleet hyvin selvillä, että mistä asiasta on ollut kyse, kun he sinne ovat lähteneet.
No, mitä nämä ylimääräiset kertausharjoitukset oli? No se oli varautumista sotaan, eli kutsuttiin reserviläiset aseisiin, alettiin kertaamaan heidän sotilaskoulutustaan ja perustamaan sodan ajan joukko-osastoja. Se oli täysi mobilisaatio. Ja päätös järjestää nämä kertausharjoitukset tehtiin heti, kun se Neuvostoliiton neuvottelukutsu saapuu. Ja paitsi, että varauduttiin siihen sotaan, niin ideana oli myös näyttää voimaa Neuvostoliitolle niihin neuvotteluihin, että Neuvostoliitto ymmärtäisi myös, että toisin kuin Baltian maat, niin Suomi ei tule hyväksymään niitä vaatimuksia sellaisenaan. Virallisesti ne alkoivat tuossa lokakuun puolivälissä ja kestivät sitten sodan alkuun asti. Eli marraskuun viimeinen päivä alkaa talvisota, niin siinä sitten on 1,5 kuukautta ehditty kerrata sotilaskoulutusta ennen sodan alkua. Ja kertausharjoituksissa liikekannalle laitettiin vuonna 1918 syntynyt ikäluokka. He olivat nuorimmat, jotka lähtivät mukaan näihin kertausharjoituksiin, ja he olivat asevelvollisia sinä vuonna. Eli suurin osa heistä oli jo asepalveluksessa, kun nämä kertausharjoitukset aloitetaan. Ja sen lisäksi reserviläisistä kutsuttiin vuonna 1900–1917 syntyneet miehet. Ja kaikkiaan noista ikäluokista miesvoimaa riitti noin 10 divisioonan perustamiseen. Ja varusteista kuuluisasti kaikki historian tunnilla olleet muistavat Malli Kajanderin, eli varusteista oli aika kova pula, mutta miesvoima riitti 10 divisioonan perustamiseen. Myöhemmin sitten, kun sota alkoi ja tappioita alkoi tulemaan, niin mukaan kutsuttiin sitten sodan aikana vuonna 1919 syntynyt ikäluokka sekä 1899–98 syntyneet, ja he ehtivät rintamalle suurimmaksi osaksi täydennysmiehinä talvisodan aikana. Maaliskuussa suunniteltiin kutsuttavaksi myös 1920 sekä 1897–95 syntyneet kutsuttavaksi myös, mutta he eivät ehtineet rintamalle ennen kuin sota päättyi. Ja talvisodan aikana ja näiden kertausharjoitusten aikana Suomessa oli käytössä tämmöinen maantieteellinen yksiköiden perustaminen. Eli käytännössä maakunnat perustivat divisioonan ja kunnat perustivat komppanioita. Eli ajattelu tuohon aikaan oli niin, että tutut miehet sotisivat paremmin keskenään. Eli veljet ja isät ja pojat, serkut, naapurit, tutut ihmiset pistetään samaan porukkaan, niin he sitten sotisivat paremmin rintamalla. Ja tämä oli ollut yleinen tapa Euroopassa aina ensimmäiseen maailmansotaan asti, jolloin sitten oli tietenkin paikallisyhteisöille tämmöinen riski toteutunut aika monessa paikkaa, että joku komppania tai pataljoona, jos joutui niin sanotusti pahaan paikkaan rintamalla, niin se saattoi sitten tarkoittaa koko pitäjän kaikkien nuorten miesten kuolemaa kerralla. Suomi ei ollut osallistunut ekaan maailmansotaan, niin meiltä tämä kokemus puuttui vielä toisen maailmansodan alla. Niin talvisotaan lähdettiin tällä mentaliteetillä. Sitten myöhemmin jatkosodan aikana tästä kyllä luovuttiin. Mutta talvisodassa oli vielä kittiläläisten komppania, kolarilaisten komppania, pellolaisten komppania ja niin edelleen. Nurmossa, Rantasalmella, Nilsiällä sitten talvisodassa tämä riski toteutui, että siellä sankarihautausmailla on aika paljon hautakiviä, missä on sama päivämäärä. Että ne sitten talvisodassa joutuivat tämän opin kustantamaan. Ja komppanioiden sisällä sitten yleensä joukkueet perustettiin kyläkohtaisesti. Eli naapurikylät, ja jos oli isompi kylä, vaikka kirkonkylä, niin sitten se saattoi perustaa kirkonkylän miehet yhden joukkueen. Ja sitten vaikkapa Kittilän tapauksessa niin Etelä-Kittilästä yksi joukkue ja Pohjois-Kittilästä yksi joukkue. Ja ryhmät oli sitten, saattoi olla vaikka sukukunnittain serkut samassa ryhmässä.
hyvinkin. No sotasuunnitelmia. Eli kun se kertausharjoitus lähtee liikkeelle, niin tämä on Suomen suunnitelma, että miten joukkoja käytetään. 10 divisioonaa, ne on nämä pallurat täällä, se on 10-20 000 miestä yksi pallura. Kannaksella selkeästi suurin suunnittelu näille joukkojen käytölle. 6 divisioonaa miehittämään Mannerheimin linjaa ja sitten 2 divisioonaa tuonne Laatokan pohjoispuolelle ja 2 divisioonaa päämajan Mannerheimin reserviksi, josta toinen suoraan tuonne Viipurin suunnalle, eli selkeästi Kannaksen käyttöön. Ja tämä asettelu tarkoittaa selkeästi sitä, että Suomen sodanjohto ei odottanut suuria vihollisoperaatioita Lieksan ja Petsamoen välisellä alueella. Yksinkertaisesti ei ajateltu, että Neuvostoliitto hyökkäisi sillä alueella ollenkaan, vaan ajateltiin, että se hyökkäys tulee tuota Laatokan molemmin puolin ja siihen pitää varautua. Toinen näistä päämajan reservinä olleista divisioonista jätettiin kuitenkin tuonne Oulun ja Kemin suunnalle kaiken varalle, että jospa siellä pohjoisessa jotakin joukkoja kuitenkin tarvitaan, mutta kuitenkin tiukasti kiinni näihin rautatieverkkoihin, että heidät voitaisiin mahdollisimman nopeasti sitten siirtää tuonne Kannaksen suunnalle, mikäli heitä siellä tarvittaisiin. Ja kittiläläisten osalta nyt oleellista on se, että tämä Ouluun sijoitettu divisioona oli nimenomaan lappilaisista ja peräpohjalaisista ja Oulun seudun miehistä koottu 9. divisioona. Eli myös kittiläläiset olivat osana tätä Oulun suunnalle keskitettyä divisioonaa. No, tämä on sitten kuitenkin se todellisuus Pohjois-Suomessa, että kun Neuvostoliitto päättää hyökätä, neuvottelut eivät johda tulokseen ja marraskuussa Neuvostoliitto alkaa keskittämään sitten joukkoja Suomen vastaiselle rintamalle, niin tämä on se heidän sotasuunnitelmansa. Jokainen noista punaisista palluroista on 1 divisioona. Eli he keskittyvät koko rajan pituudelle vahvoja hyökkäysvoimia. Ja tämä keskittäminen menee Suomen sotajohdolta käytännössä kokonaan ohitse. Eli Neuvostoliitto pystyy keskittämään Karjalaan 10 000 sotilaita ja rakentamaan huoltoteitä ja varikkoalueita ja keskittämään vahvan joukon, ja Suomen sotajohto ei oikeastaan tiedä siitä yhtään mitään ennen kuin sota alkaa. Ja tämä on ehkä Suomen sotilastiedustelun suurimpia epäonnistumisia koko sodan aikana. Talvisota meni niin hyvin, niin tämä moka ehkä on sitten jäänyt vähän pimentoon, mutta tämä nyt tulee vaikkapa kittiläläisten taisteluihin olemaan merkittävä tekijä, vaikkapa sillä Suomussalmen ja Kuhmon suunnalla. Nämä pienemmät siniset viivat tuossa rajan lähettyvillä kuvaavat paikallisia rajavartiolaitoksen joukkoja käytännössä, pataljoona per pitäjä, noin 1000 miestä. Eli Petsamossa, Sallassa, Kuusamossa, Suomussalmella ja Kuhmossa oli 1 pataljoona per pitäjä, ja heidän ajateltiin olevan tarpeeksi pitämään rajaa suomalaisten hallussa. Ja Neuvostoliiton hyökkäyssuunnitelma oli, että Petsamosta vallataan ensin käsivarsia, hyökätään keskelle Lappiin, Inariin ja sieltä sitten Norjan rajalle. Sallasta mennään Kemijärvelle ja Rovaniemelle ja sitten Ruotsin rajalle. Suomussalmelta mennään suoraan läpi tuonne Ouluun ja Kuhmosta mennään 2 divisioonalla ensin läpi Raaheen ja sitten toinen divisioona perässä siirtyisi Keski-Suomeen Kuopion kautta. Ja nyt tässä nyt näette tämän 9. divisioonan, suomalaisen divisioonan merkityksen tuolla Oulussa. Eli kun tämä hyökkäys lähtee liikkeelle, niin tämä yksinäinen suomalaisdivisioona on keskeisessä roolissa tämän Pohjois-Suomen puolustamisessa. No sitten kittiläläiset. Eli
kuten kaikki muukin Suomessa, niin kittiläläisetkin saavat tämän kertausharjoituskutsun. Heidän tulee ilmoittautua 16. päivä lokakuuta Alakylän suojeluskuntatalolla. Juuri pari viikkoa aikaisemmin siellä on Alakylän suojeluskuntatalolla tanssittu avajaistanssit, eli uusi talo, ja sitä sitten haluttiin käyttää hyödyksi, ja koko kunnan miesväki ilmoittautuu siellä suojeluskunnan aluepäällikkö Eino Kalliomäelle. Ja se on ainut kerta, jolloin Kittilän kaikki sotilaat ovat samassa paikassa. Eli tietenkin talvisodassa sitten heitä siirreltiin sinne tänne ja osa kaatui, ja jatkosodassa ei ollut tämmöistä yhtenäistä kutsuntapaikkaa enää. Ja tämä oli niin oikeastaan ainut paikka, missä nämä veteraanit olivat kaikki kerralla yhdessä paikkaa, niin sotien jälkeen tämän kokoontumisen muistoksi siellä Alakylän suojeluskuntatalon pihalla on sotaan lähdön muistomerkki. No, kun tämä kutsu kävi, niin Kittilässä kaikki saapuivat paikalle. Eikä talvisodassa ei ollut käpykaartilaisuutta. Se monesti nousee esiin, kun puhutaan tästä tämän seudun sota-ajan historiasta. Ja myöhemmin sitten jatkosodassa Kittilässä oli käpykaartilaisuutta ja se oli merkittävä ilmiö, mutta talvisodassa sitä ei esiintynyt. Ja myöhemmin ehkä sitten tuolla luennon lopulla kerron, että mikä minun mielestä on se merkittävä ero jatkosodan ja talvisodan välillä. Että tätä käpykaartilaisuutta sitten esiintyy siinä jatkosodassa. Mutta talvisodassa sitä ilmiötä ei ollut. Toki pitää ehkä semmoinen pieni huomautus tässä sanoa, että jatkosodan liikekannallepano oli paljon tarkempi kuin talvisodassa. Eli talvisodan liikekannallepanossa ehkä viranomaiset olivat pyrkineet enemmän karsimaan semmoisia epäluotettavina pitämiä henkilöitä pois. Jatkosodassa semmoista seulontaa ei enää tehty ollenkaan. Mutta Alakylään ilmoittaudutaan ja siellä sitten siirrytään moottorikuljetukseen, eli bussiin, kuorma-autoihin. Mennään ensin Rovaniemellä ja sitten siellä junakuljetus Kemiin, jossa sitten miehistö jaetaan eri yksiköihin ja kertausharjoittelut varsinaisesti alkavat. Ja kittiläläiset miehet, heitä riittää 2 komppaniaan noin suurin piirtein. Ja heidät jaetaan aika raakasti 2. Otetaan nuoremmat miehet, joiden sotilaskoulutus on itsenäisyyden ajalta ja joita pidetään syystä tai toisesta paremmin sotilaspalvelukseen kelpaavina, ja heidät laitetaan tähän jalkaväkirykmentti 27. 7. komppaniaan. Ja sitten sellaiset miehet, jotka ovat vähän iäkkäämpiä, vähän vatsakkaampia tai jolla ei ole kunnollista sotilaskoulutusta, niin heidät sitten päätetään pistää alokaskoulutukseen hankkimaan niitä sotataitoja. Ja heistä sitten myöhemmin sodan aikana perustetaan tämmöinen erillinen pataljona 21 ja siihen 3. komppania. Mutta Kittilässä oli jonkin verran semmoisia miehiä, jotka oli vapautettu sotilaspalveluksesta. Itsenäisyyden alkuaikana poromiehet esimerkiksi oli vapautettu. Ja ihan ensimmäisenä vuosina koko Kittilän kunta ja Pohjois-Lappi muutenkin oli vapautettu sotilaspalveluksesta. Niin sen seurauksena täällä oli aika paljon miehiä, niitä vanhempia miehiä, jotka eivät olleet mitään sotilaskoulutusta saaneet rauhan aikana. No, tässä joukossa on sitten paljon yllättäen myös merivoimien reserviläisiä, eli rauhan aikana Suomen laivasto ja merivoimat oli kouluttanut liian paljon itselleen sotilaita ja miehistöä, niin monet kittiläläiset, jotka odottivat, että siellä Kemissä pääsevät sitten rannikkotykistöön tai satamapalvelukseen tai sellaiseen, niin heidät sitten määrättiinkin yllättäen näihin 2 jalkaväkikomppaniaan. Niin varmaan heilläkin sitten on ollut tuo kouluttautuminen tarpeen, että on saanut niitä jalkaväkitaistelijan taitoja täällä kertausharjoituksissa.
Mutta jos joku alkaa tekemään sukututkimusta ja tietää, että oma sukulaiset on taistelleet tuolla Itä-Karjalassa tai muualla maarintamilla, niin voi tulla yllätyksenä, että siellä kantakortissa lukeekin, että on vaikkapa torpeidomies tai joku laivaston matruusi varsinaisesti koulutukseltaan. No, jalkaväkirykmentti 27 on se, mitä me tänään tullaan seuraamaan. Eli tuo erillinen pataljoona 21 viettää sodan ensimmäiset kuukaudet, pari kuukautta koulutuksessa. Ja sitten aivan sodan lopussa heitä käytetään Viipurinlahdella venäläisten suurhyökkäyksen tukkimisessa. Mutta jalkaväkirykmentti 27 on nyt se, mitä me seurataan tämän luennon ajan. Ja se rykmentti tosiaan perustetaan Pohjolan suojeluskuntapiiristä, ja komppaniat tuttuun tapaan tulee sieltä pitäjittäin tai kunnittain. Tässä rykmentissä oli muun muassa kittiläläisten lisäksi komppania Ranualta, Kolarista, Pellosta, Ylitorniolta, Alatorniolta ja 2 komppaniaa Sodankylästä ja sitten useita pienempiä yksiköitä Rovaniemen maalaiskunnasta sekä Rovaniemen kauppalasta. Ja joukkueet ja ryhmät tosin kyläkunnittain tai sukukunnittain pääasiassa. Tutut miehet samoissa porukoissa. No, rykmentin ja näiden komppanioiden hierarkia muodostuu sillä tavalla, että ylijohto tulee armeijan ja suojeluskunnan kantahenkilökunnasta, eli rykmentin komentaja, pataljonan komentajat ja komppanioiden komentajat ovat kantahenkilökuntaa. Kittilän komppanian komentajaksi tai päälliköksi tulee tämä suojeluskunnan aluepäällikkö Kittilästä, eli luutnantti Eino Kalliomäki. Mutta näiden ammattiupseereiden ja kantahenkilökunnan alapuolella siviiliyhteisön hierarkia kulkee aika muuttumattomana. Eli siellä on joukkueenjohtajina lukion käyneitä ihmisiä, pappeja, kauppiaita, poliisi, viranomaisia ja aliupseereina on sitten ammatinharjoittajia ja muita, autoilijoita esimerkiksi, ja suojeluskunta-aktiiveja ja suurtilallisia ja erityisesti perheenpäitä. Eli jos on isäntä ja pojat lähtenyt, niin isännästä tulee sitten alikersantti, ryhmänjohtaja. Ja miehistä oli sitten nuorempia poikia sekä metsätyömiehiä, poromiehiä, pientilallisia. Ja tämä myöhemmin sodan kuluessa tämä hierarkia menee rikki, mutta talvisodan alussa tämä hierarkia on ihan selkeä. Eli se siviiliyhteisö, mikä lähtee sotaan, niin siellä ei kauheasti tullut muutoksia siihen, että kuka oli johtavassa asemassa. No, harjoittelu aloitetaan sillä Kemissä heti. Kittiläläisten asemapaikaksi tulee Veitsiluodon tehdas. Eli jos haluatte käydä katsomassa niitä paikkoja, missä kittiläläiset ovat nämä 1,5 kuukautta harjoitelleet, niin ne on siellä Veitsiluodon tehdasalueella. Ja jos sieltä löytyy juoksuhautoja ja sun muita, niin hyvinkin voi olla mahdollista, että kittiläläiset ovat sitten syksyllä 39 niitä sitten harjoitelleet kaivamaan. 8 viikkoa kestänyt harjoittelut, mutta varusteiden puute rajoittaa sitä harjoittelua melko paljon. Eli siellä nyt sitten on vartiopalvelusta harjoiteltu paljon, miten kysytään tunnussanaa, miten tehdään vartiota niin, että ei olla näkyvillä viholliselle. Puolustusasemien rakentamista, sitä harjoiteltiin paljon, eli lapiot oli halpoja ostaa kaupastakin, niin niitä saatiin helposti sinne ja sitten niitä käytettiinkin aika paljon. Maastossa liikkumista, kompassin käyttöä, kartanlukua, majoittumista. Telttoja ei ollut paljon, mutta yksittäisiä telttoja sitten purettiin ja siirreltiin ja pystytettiin paljon ja tehtiin erilaisia nuotioita, rakovalkeita ja sitten pienempiä kynsitulia harjoiteltiin tekemään märistä puista ja sen semmoista. Paljon oli oppitunteja. Kittiläläiset muun muassa pääsivät muutamankin kertaan kokeilemaan lentokoneiden tunnistamista
Eli joku upseeri oli leikellyt lentokoneen siluetteja mustasta paperista ja sitten ne lentelivät seinää vasta ja piti tunnistaa, että mikä lentokone siellä on kyseessä. Ja marssilauluja sitten harjoiteltiin kanssa. Kaikkea mahdollista, mitä voi tehdä ilman varusteita, niin niitä taitoja siellä on sitten harjoiteltu paljon. Aseiden puhdistusta harjoiteltiin niin, että kywääreitä kierrätettiin ja puhdistettiin moneen kertaan. Ampumaharjoittelua tehtiin melko vähän. No, se divisioona, kun se on päämajan reservinä, ja se on vieläpä reservinä siellä Oulussa, eikä Viipurissa, niin se tarkoittaa sen divisioonan sekä tämän jalkaväkirykmentti 27 osalta, että se on vihoviimeisenä vastaanottamassa kaikkia varusteita. Eli ensin varustetaan ne etulinjan divisioonat ja osastot, ja sitten se toinen reservidivisioona ja viimeisenä nämä Ouluun sijoitetut tyypit. No sitten kun se sota viimein alkaa, niin tämä jalkaväkirykmentti 27 osaksi tulee lähteä liikkeelle Oulusta viimeisenä. Eli muut sen divisioonan rykmentit lähetetään matkaan ensin, ja lähtiessään he tyhjentävät sitten kaikki varastot, mitä nyt tarjolla siellä Oulussa on. Eli paikalliset varuskunnat ja suojeluskunnat ja muut sotilasyksiköt niin luovuttavat näille ensin lähteneille rykmenteille kaiken tavaran. Niin tämä jalkaväkirykmentti 27 on todennäköisesti koko Suomen huonosti varustetun armeijan kaikkein huonoiten varustettu osasto, kun he lähtevät rintamalle. Ja konkreettisia puutteita, mitä heillä nyt on, niin on tuossa listattuna. Eli siellä on vaatevarustus, talvivaatevarustus hyvin heikkoa. Nämä miehet lähtivät kotoaan silloin lokakuussa, ja sitten he lähtevät joulukuussa rintamalle niissä vaatteissa, mitkä he kotoaan mukaan ottivat käytännössä. Ja käsineistä on pulaa, päähineistä on pulaa, ja jollakin on nauhakengät jalassa, eikä saappaita. Ei ole telttoja, tai niitä on hyvin vähän, noin 1 per komppania. Sitten se pitää päättää, onko se komppanian esikunnan vai joukkojen sinonta lääkintämiesten käytössä. Mutta rivimiehet nyt eivät pääse telttaan nukkuun, se on selkeä. Kenttäkeittiöitä ei ole, eli ei ole lämmintä ruokaa tarjolla. Kenttäpuhelimia ei ole, radioita ei ole koko Suomen armeijalla juurikaan. Eli viestiyhteydet on hiihtäjien varassa. Kenttätykkejä ei ole, eli tämän reservidivisioonan tykistörykmentti on pitkälle vuodenvaihteen jälkeen Oulussa odottelemassa, että mistä saataisiin tykkejä. He eivät ole päässeet edes harjoittelemaan tykeillä. Ei ole PSD-aseita minkäänlaisia, eikä juurikaan räjähteitä. Käsikranaatteja on, mutta ei ole esimerkiksi dynamiittia juurikaan. Kompasseista, kiikareista, sidetarpeista pulaa. Kyvääreistäkin jopa oli pulaa, eli kittiläläiset kun lähtevät rintamalle, niin, ja muutenkin tämä rykmentti lähtee rintamalle, niin erikoismiehiltä riistetään henkilökohtaiset aseet, eli jos olet hevosmies, keittäjä, konekyväriampuja, upseeri, niin annat kyvärisi kyvärimiehelle, ja sitten itse olet ilman. Ja siltikään kyväreitä ei riittänyt kaikille kyvärimiehille, niin kuin rivimiehille, vaan sitten kun aikanaan rintamalle lähdetään sieltä Kemistä ja Oulusta, niin veteraanien kertoman muistelun mukaan, niin junakuljetus kun pysähtyi jonnekin asemalle, niin sieltä hypittiin junista ulos ja mentiin kolkuttelemaan sitten junalaiturin lähettyvillä olevia taloja, että olisikohan isännällä myyä käteisellä pyssyjä. Ja sitten sinne rintamalle kun mentiin, niin ensimmäisiin kahakoihin kannettiin haulikoita ja pienoiskyvääreitä, ja jollakin ei lue sitä, että pelkkä puukko vyöllä. Konepistoleita ja pikakyvääreitä saatiin aivan muutamia, pari kappaletta per joukkue. Positiivista oli se, että matkalla sinne rintamalle aikanaan niin sukset ja lumipuvut saatiin kaikille Kajaanista. Ilmeisesti Kajaanin suojeluskunnan varastoista löytyi semmoiset.
ja konekyvärit ja granaatin heittimet löytyy kaikille oikea määrä. Eli konekyvärikomppaniat ja granaatinheitin joukkueet saavat niille kuuluvan aseistuksen. Ja se on sitten niissä taisteluissa, mihin tämä rykmentti joutuu niin avainasemassa, että edes jotenkin onnistuttiin niissä hyökkäyksissä, mitä jouduttiin tekemään. No, sota alkaa silloin marraskuun lopussa, eli marraskuun viimeinen päivä. Ja aluksi se rintamatilanne siellä pohjoisessa on aika epäselvä. Eli suomalaisilla ei ole aluksi muutamaan päivään oikein selvää ideaa, että mitä siellä tapahtuu sillä raja-alueella. Ja se Neuvostoliiton suuri hyökkäys koko rintaman pituudelta tulee yllätyksenä. Ja kun se tilanne kehkeytyy ja vähitellen selviää Suomen sotilasjohdolle, niin sitten aletaan tuolta Oulusta ja Kemistä lähettämään niitä apujoukkoja eri rintaman osille. Eli noin viikon sotimisen jälkeen se Oulussa oleva divisiona hajotetaan, 1 rykmentti lähetetään Kuhmoon, 1 rykmentti lähetetään Sallaan ja JR-27, tämä kittiläläisten rykmentti, lähetetään Suomussalmelle. Ja sinne Suomussalmelle lähtee sitten mukaan myös tämän divisioonan varsinainen komentaja eversti Hjalmar Siilasvuo, joka sota-aikana sitten sodan kuluessa nousee hyvinkin kuuluisaksi suomalaiseksi komentajaksi. No siellä Suomussalmella, eli paikka, mihin kittiläläiset lähetetään ja tämä JR-27 lähetetään, niin tämä on se sodan alku. Eli tässä on valtakunnan raja, täällä näin, menee tuollaisena ruksilinjana. Ja sitten nämä punaiset nuolet kuvaavat sitä, kuinka Neuvostoliitto hyökkää Suomussalmen kirkonkylän molemmin puolin. Ja Suomussalmella on se noin 1000 miehen pataljoona puolustautumassa, ja tämä hyökkäysvoima, mitä Neuvostoliitto tänne lähettää, niin on semmoinen 20 000 miestä. Ja muutamia kymmeniä panssarivaunuja ja 2 tykistörykmenttiä ja ylivoimainen hyökkäysvoima. Täällä Suomussalmen kirkonkylästä rajalle päin tänne itään johtaa tämmöinen tie. Tämä on Raatteen tie nimeltään. Ja sodan alussa Neuvostoliiton hyökkäys tulee tätä Raatteen tietä pitkin kohti Suomussalmea. Ja tämä on ilmeinen hyökkäyssuunta, itä-länsisuuntainen tie suoraan rajalta, niin se suomalaisten puolustus Suomussalmella on nimenomaan tänne Raatteentielle keskittynyt. Ja siellä saadaan vihollisen etenemistä hidastettua muutamia päiviä, mutta sitten tämä pohjoisen hyökkäys tulee käytännössä täysin tyhjään erämaahan. Siellä on 1 joukkue rajavartiomiehiä, semmoista 15 000 venäläistä vastaan. Niin siellä hidastelua ei voi juurikaan tehdä. Ja jäätyneiden metsien ja jäätyneiden järvien kautta Neuvostoliiton joukot pääsevät Suomussalmi-Kuusamo maantielle ja lähtevät sitten etenemään pohjoiseen Kuusamoa kohti ja etelään Suomussalmea kohti. Ja 7. joulukuuta on se päivä, kun Oulusta päätetään lähettää Suomussalmelle apuvoimia. Että siinä vaiheessa Suomen sodanjohdolle on selvinnyt, että okei, täällä on merkittävä hyökkäys tulossa, täällähän pitää nyt lähettää apua. 8. joulukuuta Suomussalmen kirkonkylästä joudutaan luopumaan ja suomalaiset evakuoivat sen kirkonkylän ja polttavat itse lähtiessään koko kirkonkylän. Ainoastaan kirkko jääpii polttamatta. Ja jalkaväkirykmentti 27 saapuu tänne taistelualueelle 10. päivä joulukuuta. Eli pari päivää tuon kirkonkylän menettämisen jälkeen. Täällä kirkonkylän eteläpuolella on tämmöinen järvi. Tämä on Kiantajärvi-niminen järvi, ja tämä eteläpuolella, Suomussalmen kirkonkylän eteläpuolella oleva pitkulainen järvi, niin Neuvostoliiton hyökkäys pysähtyy tämän järven rantaan. Eli Neuvostoliitto yrittää hyökätä tämän järven jään ylitse,
mutta suomalaiset onnistuvat pitämään heidät sen järven toisella puolella. Ja tähän se asema perääntyminen pysähtyy tai on pysähtynyt siinä vaiheessa, kun kittiläläiset ja muu jalkaväkirykmentti 27 saapuu tänne alueelle. No, Siilasvuo, kun saapuu alueelle, toteaa tilanteen, että kirkonkylästä on jouduttu luopumaan ja Neuvostoliitto todennäköisesti on jatkamassa sitä hyökkäystä ihan piakkoin, niin hän ei jää odottamaan sitä Neuvostoliiton hyökkäystä, vaan hän päättää olla aggressiivinen ja hyökätä itse ensin. Ja hän käyttää tätä jalkaväkirykmentti 27 sitten tämän hyökkäyksen toteuttamisessa. Se on isoin ja vahvin joukkoyksikkö, mikä hänellä on käytössään. Ne varusteongelmat, tykistön puute ja muut ongelmat on hänellä tiedossa, mutta hän kokee, että hänellä ei ole paljonkaan vaihtoehtoja. Hänen täytyy hyökätä tai sitten hän joutuu perääntymään Kajaaniin asti ja siitä eteenpäin. Ja suunnitelma sitten tässä vastahyökkäyksessä on kiertää tämän Haukiperän jää. Eli tässä on se paikka, missä Neuvostoliitto oli yrittänyt tienmyötäisesti hyökätä, niin Siilasvuo ajattelee kiertää sen jään, katkaista se Raatteen tie tuolla vähän idempänä, mikä toimii tässä vaiheessa Neuvostoliiton joukkojen huoltotienä, ja edetä sitten tienmyötäisesti kirkon kylään takaisin ja valloittaa se kirkon kylä suoralla hyökkäyksellä. Ja tietenkin ajatuksena on, että tuhotaan sitten se vihollinen, jonka huoltotie on katkaistu. Ja kun tämä hyökkäys lähtee liikkeelle, niin Siilasvuolla on tosiaan se yksi rykmentti ja vastassa on 3 neuvostoliittolaista rykmenttiä, eli selkeästi alivoimaisena lähdetään tätä hyökkäystä tekemään. No, tämä hyökkäys nyt paljastaa viimein tai lopullisesti nämä rykmentin isot ongelmat. Eli täällä metsässä pystytään liikkumaan ihan hyvin niiden suksien turvin, ja tuonne tielle päästään oikein hyvin, ja tie saadaan poikki melko ongelmitta. Mutta sitten kun tietä pitkin lähdetään vyöryttämään kohti kirkon kylää, niin isoksi ongelmaksi koituu se, että kun tulee vastaan vihollisen valmisteltuja asemia, juoksuhautoja ja pesäkkeitä tai panssarivaunuja, niin suomalaisilla ei oikein ole mitään aseita niitä vastaan. Ei ole PST-aseita, eli panssarintorjunta-aseita ollenkaan, ei minkäänlaisia, joten panssarivaunuille ei voida juuri tehdä yhtään mitään. Ja valmisteltuihin asemiin on vaikea hyökätä ilman tykistön tulee. Granaatinheittimiä on, mutta granaateista tulee hyvin pian pula, heitin ammuksista. Joten täällä metsäalueella Pihla ja Vaara on suurin piirtein tässä. Siinä tulee ensimmäinen taistelukosketus, kittiläläiset ovat siinä mukana. Niin kun valmisteltuihin asemiin ei voida hyökätä suoraan päälle, niin kierretään metsän kautta sitten ympäri. Ja kun neuvostoliittolaiset hoksaavat joutuvansa mottiin, niin he lähtevät sitten karkuun. Ja sama panssarivaunujen kanssa, että täällä Pappilan kohdilla tulee sitten ensimmäiset panssarivaunut, kittiläläisiä ja muita sitä rykmentin miehistöä vastaan, niin sama homma, panssarivaunulle maantiellä ei voida tehdä juuri mitään, niin kierretään metsien kautta taakse, ja kun neuvostoliittolaiset huomaavat, että ovat joutuvassa mottiin, niin lähtevät perääntymään. Niin täällä metsäisillä alueilla tämä hyökkäys onnistuu melko hyvin. Mutta sitten täällä kirkonkylän seudulla, kun neuvostoliittolaiset vetäytyvät sinne asti, niin siellä ei enää olekaan mahdollisuutta koukata metsän kautta. Siellä on vaan pakko yrittää hyökätä. Ja ilman tykistöä, ilman PST-aseita, panssarivaunuja ja kaivantoja vastaan, niin se on aika paha paikka monelle komppaniolle yrittää hyökätä siellä. No, johtajien kokemattomuus tulee myös esiin. Ihan tässä metsähiihdoissa niin ei osata lukea karttaa, vaikka sitä on harjoiteltu 1,5 kuukautta. Hiihdetään harhaan. Ei osata pitää miehiä
joukkueita ja komppaneita koossa. Kärkijoukkue menee oikeaan paikkaan ja muut harhautuu reitiltä. Ei osata tuoda huoltoa perässä. Tai ei ole kerrottu naapurikomppanialle, että mihin tästä nyt siirrytään. Ja yhtäkkiä sivusta onkin hävinnyt johonkin. Tämmöisiä ihan kokemattomuuden piikkiin meneviä ongelmia tulee vastaan näissä taisteluissa. Ja huollon puute, eli ei ollut niitä kenttäkeittiöitä eikä ollut telttoja, mutta ei siitä välttämättä olisi ollut iloa, jos se kenttäkeittiö on täällä. Niin vaikka niitä olisi ollutkin, niin ei se ruoka automaattisesti seuraa tällä perässä. Eli kittiläläisetkin, kun he lähtevät tälle hyökkäykselle, niin he saavat täällä leipälaukun täyteen manikkaa, eli vaneeria, eli armeijan näkkileipää, ja jotakin muuta kuivamuonaa, sokeria ja sen semmoista. Ja sitten he lähtevät hiihtämään tänne näin. Ja se on noin viikko, minkä jälkeen he saavat seuraavan kerran kunnon ruokatäydennystä. Ja joku on säästellyt sitä näkkileipää ja joku syönyt ensimmäisenä yönä sitten kaiken. Ja sitten se on se tilanne. Siinä vaiheessa, kun kittiläläiset pääsevät lopulta tänne kirkonkylän lähistölle, niin he ovat olleet jo ilman ruokaa pitkän aikaa ja heille lääkintämiehet ovat käyneet hiihtämässä täällä omilla puolilla ja tulleet takaisin. Ja ruoka, mitä heillä on, tarjotaan jauhamattomia kahvipapuja ja bensiiniltä maistuvia sokeripalasia. Eli huolto ei vaan tässä vaiheessa toimi, ja sekin menee tähän kokemattomuuden piikkiin, että ei ole tehty ruokavarastoja, ei ole huolehdittu siitä, että joku keittää ruokaa ja tuopii sitä eteenpäin. Ja kun telttoja ei ole, niin nämä miehet hiihtää ja taistelee ja sitten jäävät kuusen alle nukkumaan pakkaseen tai lumikieppiin nukkumaan pakkaseen. Paleltumia on näissä ensimmäisenä viikkoina paljon. Ja kun se vaatepuoli oli, mitä oli nauhakenkiä ja semmoisia syyslakkeja, lippalakkeja, vähän sen tyyppisiä varusteita ja sormikkaita ei ollut kunnon vanttuita, niin paleltumia tuli aika paljon suomalaisten puolella tässä ensimmäisissä kahakoissa. No, tänne Suomussalmelle, kirkonkylälle, niin se valtaus ei onnistu kovin helposti. Tämä rykmentti yrittää toistuvasti hyökätä tätä kirkonkylän asemia vastaan, ja kittiläläisetkin ovat mukana 2 rynnäkössä. Ja koska sitä tykistön tuleja ei ole apuna, koska sitä PST-aseita ei ole apuna, niin nämä hyökkäykset tässä joulukuun puolivälin tietämillä ja ennen joulua niin on monelle Lapin kunnalle koko sodan verisimpiä päiviä. Eli myöhemmin tämä sota jatkuu, mutta yhtä verisiä yksittäisiä päiviä ei tule monenkaan Lapin kunnan kohdalla vastaan. Esimerkiksi kittiläläisten kohdalla 16. joulukuuta on se päivä, kun kittiläläiset saapuvat tänne tämän kirkonkylän reunalle ja ensimmäisen kerran yrittävät hyökätä muiden komppanioiden rinnalla tuonne kirkonkylään. Ja kittiläläiset hyökkäävät sellaisen aukean pellon ylitse, missä on lunta polveen asti suurin piirtein. Ja neuvostoliittolaiset puolustajat ovat todennäköisesti havainneet tämän komppanian ryhmittymisen hyökkäyksen sen pellon toiselle puolelle. Jälleen kertoo johtajien kokemattomuudesta, että sitä ei osata salata kunnolla sitä siirtymistä siihen hyökkäysasemaan. Ja kun se hyökkäys lähtee liikkeelle, niin neuvostoliittolaiset antaa sen komppanian tulla siihen puoliväliin peltoon ennen kuin konekiväärit aloittavat tulituksen. Ja siinä yhdessä rynnäkössä silloin 16. päivä kaatuu sen komppanian päällikkö Eino Kalliomäki, 1 vänrikki, komppanian vääpeli, ryhmänjohtajia iso joukko ja noin 20 sotamiestä kuolee tai haavoittuu. Ja koko komppania pistää maate siihen lumikinokseen siihen keskelle peltoa ja odottaa sitten pimeän laskeutumista ja ryömii sitten sieltä pois. Ja osa haavoittuneista on siinä vaiheessa sitten jo kuollut kylmyyteen ja verenhukkaan sun muuta. Ja ruumiita
viimeisiä ruumiita sitten tästä hyökkäyksestä keräillään toukokuussa, kun lumet sulaa pois. Että ne on pakko jättää sinne keskelle peltoa. 20. joulukuuta toinen kittiläläisten hyökkäysyritys ja yhtä epäonnistuneesti käy. Silloin he pääsevät täällä Kirkonkylän pohjoispuolella. Tässä on palokunnan talo, niin pikkusen sen yläpuolella. Tuossa se palaamatta jäänyt kirkko, niin sen etumaastossa, niin siellä kittiläläiset pääsevät muutamien palaneiden talojen raunioihin käsiksi. Ja neuvostoliittolaiset puolustavat niitä raunioita hyvinkin tarmolla, eli siellä neuvostoliittolaiset ovat kaivautuneet niihin palaneiden talojen kivijalkoihin ja kellareihin, ja yksikin veteraani muisteli, että he olivat siinä talon kivijalassa ja kellarissa oli neuvostoliittolaisia, ja ne sieltä kellarin luukusta ampuivat heitä, ja he joutuivat pudottamaan 16 käsikranaattia sinne kellariin ennen kuin sieltä lokattiin ampumasta. 2 panssarivaunua jää kittiläläisten saaliiksi siinä hyökkäyksessä, eli kittiläläiset ajavat neuvostoliittolaisen jalkaväen pois niistä kivijalka-asemista, ja panssarivaunut nököttävät paikallaan, ja kun se panssarivaunujen miehistöt huomaavat, että oma jalkaväki on lähtenyt Lipettiin, niin he nousevat panssarivaunusta pois ja lähtevät myöskin Lipettiin. Ja kittiläläiset saavat 2 panssarivaunua vallattua sillä tavalla. Joutuvat myöhemmin luopumaan niistä, mutta lähtiessään sytyttävät ne bensiinillä sitten tuleen, että polttavat ne käyttökelvottomiksi. Mutta tämäkin hyökkäys sitten kittiläläisillä on toistakymmentä kittiläläistä kuolee tai haavoittuu siinä hyökkäyksessä sitten lopulta. Ja lopputulema on se, että kirkonkylää ei saada vallattua, vaan joulun tietämillä tämä hyökkäys pysähtyy ja muuttuu piiritykseksi. Tämä jalkaväkirykmentti 27 jääpi tänne Kirkonkylän ympäristöön ja muut osastot sitten täällä pohjoisempana alkavat kuristamaan pikkuhiljaa tätä piiritysrengasta. Kittiläläisten toiseksi komppanian päälliköksi tulee Simon suojeluskunnan aluepäällikkö Matti Kattainen sitten tässä vaiheessa, kun se heidän oma komppanian päällikkönsä kaatuu silloin 16. päivä. No, nämä muut suomalaisjoukot täällä pohjoisempana, eli tämä osasto Kari sekä vielä täällä kartan yläpuolella toimivat joukot, aiheuttavat silloin joulukuussa sen verran tukalan tilanteen tälle neuvostoliittolaiselle porukalle, että he päättävät siinä joulun jälkeen, Tapaninpäivän jälkeen, vetäytyä täältä Suomussalmelta kokonaan pois. Ja he auravat tähän Kiantajärven jäälle jäätien ja sitten suunnittelevat oman pakonsa erittäin hyvin. Eli he pystyvät käytännössä kaiken materiaalin ottamaan mukaansa ja vetäytyvät sitä jäätietä pitkin sitten yhtenä aamuna tänne pohjoiseen. Ja suomalaiset ja kittiläläiset täällä piiritysrenkaassa ovat sen verran yllätettyjä, että he eivät pääse siihen mukaan siihen taka-ajoon. Eli neuvostoliittolaiset pääsevät täältä Suomussalmelta melko vapaasti vetäytymään pohjoiseen ja sinne omalle hyökkäysuralle, mitä he ovat sodan alussa käyttäneet, ja sieltä sitten rajan taakse Neuvostoliittoon. No, kittiläläisten ja JR27 osalta taistelu pikkusen vielä jatkuu tämän jälkeen, eli täällä on tämä Kuusamon maantie, mikä menee pohjoiseen, niin sinne on jäänyt jonkin verran sitten Neuvostoliiton joukkoja, jotka eivät ole päässeet tänne järvelle, eli tämä osasto Kari esimerkiksi pistää tämän tien tässä poikki, niin kaikki joukot täältä, jotka haluaisivat tänne Kiantajärven jäätielle päästä, niin eivät sinne pääse. Ja Kuusamon maantiellä tulee muutamia ensimmäisiä talvisodan motteja sitten, kun nämä vetäytyvät neuvostoliittolaiset joukot jäävät sinne jumiin. Miehistö suurimmaksi osaksi näistä moteista pääsee metsien kautta sinne jäätielle ja pohjoiseen, mutta jonkin verran jääpi sitten tätä kalustoa suomalaisten vangiksi tai sotasaaliiksi. Ja tämä on ensimmäinen
kerta, kun näissä sodan ajan dokumenteissa, sotapäiväkirjoissa aletaan käyttää sanaa puhdistus. Eli vaikkapa kittiläläiset ovat tuolla Kylämäen motissa puhdistamassa sitä mottia. Ja no, heille ei tule tappioita siinä puhdistuksessa, mutta he ilmoittavat sitten lukuja, kuinka monta oman aikansa sanoin ryssää he ovat sitten tappaneet. Niin se kertoo, siitä voi päätellä kukainenkin, mitä tämä puhdistus tarkoittaa, että he ovat kulkeneet tätä mottia pitkin ja lopettaneet niitä vastaan tulleita ihmisiä, neuvostoliittolaisia. Se on ainakin minun tämmöinen luenta tähän, mitä tämä puhdistussana tarkoittaa. Myöhemmin Raatteentiellä sama idea. Okei, mutta Siilasvuon hyökkäys lopulta päätyi voittoon. Ei aivan täydellinen voitto, neuvostoliittolaiset pääsivät pakenemaan, mutta kuitenkin merkittävä voitto suomalaisille. Suomussalmen kirkonkylä vallataan takaisin. Kittiläläisiä yhteensä näissä hyökkäyksissä kaatui 17 ja haavoittui 45. No se vastasi noin 1/3 koko komppanian vahvuudesta. 5 upseerista 4 on saanut osuman. No se Matti Kattanen tuli, eli kittiläläisillä on tässä vaiheessa tämän taistelun jälkeen 2 upseeria rivissä. Eli nämä tappiot tulevat jatkossakin olemaan pääasiassa johtajiin keskittyviä. Ja sitä voi miettiä, että kun pitää pellon yli hyökätä, niin sitä pitää johtajien mennä ensimmäisenä. Ei ne miehet lähde sinne, jos se johtaja jää selän taakse huutamaan. Ja se sitten näkyy näissä tappiojaossa, että johtajat kärsii kohtuuttoman suuria tappioita kaikissa näissä taisteluissa. Ja tässä kun kelloa katson, niin me voitaisiin tässä vaiheessa ehkä pitää tuo kahvitauko ja sitten sen jälkeen katsoa vähän Raatteentien taistelun syntymistä. Kiitoksia. Unohdin tuossa sanoa, että siitä varustetilanteesta vielä, että tämän Suomussalmen taistelun aikana vähitellen se varustetilanne paranee tällä rykmentillä. Eli ihan ensimmäisenä kyvääreitä sitten saadaan käyttöön sitä mukaan, kun niitä saadaan sotasaaliiksi. Ihan siellä Siilasvuon vastahyökkäyksen ensimmäisissä kahakoissa. Eli neuvostoliittolaisilta kaatuneilta ja vangiksi jääneiltä sotilailta. Sitten niille, joilla niitä haulikoita ja pienoiskyvääreitä on, niin ensimmäisten kahakoiden jälkeen saadaan kaikille ihan oikea sotilaskyvääri aseeksi. Ja kotirintamalla sitten naiset tekivät ison urakan siinä, että tekivät vaatteita, niin niitä lähetettiin tänne Suomussalmellekin sitten suuria määriä. Ja sen oikeastaan siinä piiritystilanteessa sitten saatiin ihan kunnon talvivaatteet suurimmalle osalle ainakin. Ja Suomen metsäteollisuus alkoi tekemään pahvitelttoja. Ei niitä kauhean paljon ollut mukava liikutella, mutta kylläkö se johonkin piiritystilanteeseen tai pysyvien asemien yhteyteen pisti pystyyn, niin semmoisessa ihan kuitenkin lämmin oli nukkua ja asua. Ja karjakeittiöpadoista sitten nikkaroitiin kenttätykkejä ihan Hyrynsalmella ja Kajaanissa ja Ristisalmella ja siinä lähettyvillä Kuusamossa. Ja niitä sitten saatiin tänne rintamalle melko nopeasti sitten sen vastahyökkäyksen alettua. No niin. No sitten Raatteentien taistelu seuraavana vuorossa, eli Raatteen oli sieltä Suomussalmen kirkonkylältä sinne itään vievä maantie, mitä neuvostoliittolaiset käyttivät hyökkäysurana sinne Suomussalmelle. Ja se Siilasvuon vastahyökkäys on nyt katkaissut sen Raatteentien. Ja kun siellä kirkonkylässä taistellaan ja se neuvostoliittolainen porukka siellä on jäänyt piiritetyksi tai osittain piiritetyksi, niin Neuvostoliitto päättää lähettää sinne Suomussalmelle apuvoimia. Ja jos muistatte sitä alussa olleesta kartasta, niin Kuhmoon oli alun perin tarkoitettu 2 neuvostoliittolaista divisioonaa.
No toinen niistä suunnataankin nyt sitten Suomussalmelle sen Kuhmon sijaan. Ja se on tämmöinen ukrainalainen 44. divisioona, mikä on Neuvostoliitossa kohtalaisen kuuluisa divisioona sieltä Venäjän sisällissodan ajoilta. Ja se on, kun talvisota alkaa, niin se divisioona on vasta siirtymässä tuonne Karjalan suuntaan. Eli se on osallistunut sinne Puolan sotaretkelle ja ollut Puolan miehitystehtävissä, kun talvisota alkaa. Ja sitten se kiireellä lastataan junaan ja kuskataan Suomen rintamalle Karjalaan. Ja se suurin piirtein siinä Siilasvuon vastahyökkäyksen aikana sitten saapuu Karjalaan ja sitten suoraan junasta määrätään Suomussalmelle avuksi sinne Suomussalmen kirkonkylälle. No periaatteessa tämä on eliittidivisioona, sillä on paras mahdollinen varustus, mitä Neuvostoliitolla on tarjota, ja se on melkein 20 000 sotilaan suuri divisioona, siinä on panssarivaunuja ja tykkejä ja vaikka mitä varusteita. Mutta siinä on ongelmana se, että se on ukrainalainen divisioona, eli se ei ole poliittisesti Neuvostoliitossa lähtökohtaisesti hyvä asia. Ja tämä nyt on yksi niistä divisioonista, jotka on joutunut kokemaan Stalinin puhdistukset melko vahvasti. Eli tämän divisioonan komentaja esimerkiksi on ylennetty pikavauhdilla, eli pikkusen ennen talvisotaa, vuosi ennen talvisotaa, niin hän oli vasta komppanian päällikkö. Se tarkoittaa, että kaikki upseerit komppanian päällikköä yläpuolelta on jossakin soramontussa Stalinin puhdistusten seurauksena. Ja muutenkin tämä on aika poliittisesti latautunut divisioona, mutta sitten tämmöisillä sotilaallisilla taidoilla ei välttämättä ole siellä divisioonassa ollut kovinkaan paljon harjoittelua ja käyttöä. No sen lisäksi, että siellä on johto aika huonoa, osaamatonta ja se, että se tulee kiireellä sieltä Puolasta, niin he myös odottavat, että he joutuvat tulemaan toisen divisioonan perässä Suomeen, että toinen divisioona, joka kulkee edellä siellä Kuhmossa, niin suorittaa kaikki taistelut ja etenee edellä ja hoitaa suomalaiset pois tieltä. Ja he sitten vaan ilomarssilla tulevat Suomeen ja valtaavat paikkoja ja pitävät kaupungeissa juhlia sitä mukaan kun etenevät. Eli he eivät ole odottaneet, että he joutuvat taisteluun. Sen takia heillä se siirtyminen on täysin käytännössä sattumanvaraista. Eli ne tulee sattumanvaraisessa järjestyksessä sinne Raattentielle. Huoltojoukot ensimmäisenä, tiedustelupataljoona on vihon viimeinen yksikkö, joka sattuu sieltä junasta tulemaan ulos. Ja se on sitten siellä Raattentielläkin viimeisenä hännän huippuna, kun tämä divisioona sinne tielle tulee. Ja no, tämä divisioona olisi ehtinyt sinne kirkonkylään muuten, mutta hyvin pieni, oikeastaan yksi komppania suomalaisia sitten pysäyttää siellä Raattentiellä tämän apuporukan ja he jähmettyy oikeastaan paikalleen sen tien varteen. No kun kirkonkylä on vallattu, niin Siilasvuo sitten päättää hyökätä myös tätä Raattentien uutta vihollisuhkaa vastaan. Ja hyökkäyssuunnitelma näyttää tältä. Eli tuossa keskellä karttaa menee nyt se Raattentie kohti itää tänne valtakunnan rajalle. Ja sitten nämä punaiset osastot ovat niitä ukrainalaisten osastoja. Ja he ovat nyt tässä saaneet parisen viikkoa tai noin viikon verran tässä järjestellä omia osastoja, niin täällä pikkuhiljaa alkaa olla sillä tavalla järkevä tämä niiden ryhmitys, että taisteluosastot pääasiassa ovat täällä edessä ja sitten täällä taaempana on sitten jotakin muita joukkoja, mutta esimerkiksi tämä tiedustelupataljona, mikä normaalisti pitäisi olla hyökkäyksen kärkenä, on edelleen täällä vasta puolivälissä tulossa eteenpäin. Ja Siilasvuo, kun sitten aloittaa tämän oman hyökkäyksen suunnittelun, niin hän siirtää kaikki hänellä itsellään käytössä olevat voimat tänne Raattentien suunnalle. Ja nyt huomataan, että täällä on jo useita rykmenttejä. Tämä osasto Karikin on melkein rykmentin kokoinen taisteluosasto. Niin suomalaisilla on tässä Raattentien taistelussa itse asiassa nyt sitten vuorostaan ylivoima. Ja tämä taistelu, kun lähtee liikkeelle, niin
vaikkapa tämä JR27, tämä kittiläläisten rykmentti, täällä kun hyökkää, niin nämä suomalaisten hyökkäysjoukot ovat melko tiiviitä. Eli täällä on, vaikka puuttuu edelleen sitä tykistöä, vaikka puuttuu niitä PST-aseita, niin hyökkäysvoimaa näissä yksittäisissä hyökkäyksissä on melko paljon takana. Eli miehiä paljon täällä näin. No, JR27 on jälleen tässä Siilasvuon hyökkäyksessä keskeisessä asemassa. Eli tämä neuvostoliittolainen tai ukrainalainen divisioona on täällä hyvin etupainotteisesti, eli heillä on paljon taisteluosastoja täällä aivan kärjessä. Niin JR27 saapii tehtäväkseen hyökätä niitä vastaan, ja näillä muilla rykmenteillä täällä on selkeästi heikompia vastustajia sitten edessä. Tämä hyökkäys lähtee liikkeelle tai alkaa 1. päivä tammikuuta 40. Ja JR27 saa tehtäväkseen katkaista tien tässä Haukilan talon itäpuolella. Ja sen jälkeen yrityksenä on, että saataisiin yhtenäinen puolustus- tai mottilinja tähän näiden järvien väliin. Se on suunnitelmana. Mutta ihan siihen asti ei tämä hyökkäys yllä. Eli rykmenttikö se hyökkää, niin se saa tuon tien kyllä poikki. Ja tuohon alkaa muodostua tuommoinen motti. Mutta tässä Haukilan talon ympärillä on yksinkertaisesti niin paljon vihollisvoimia, niin suuri tulivoima. Siellä on paljon panssarivaunuja, paljon tykkejä ja paljon konetuliaseita, että nämä lappilaisilla ei riitä miehet koko tämän motin kiinni saamiseksi. 1. päivä saadaan tämä tie poikki ja sen jälkeen noin viikon verran yritetään hyökkäillä sen tien ylitse kerta toisensa jälkeen, mutta vaikka väliaikaisesti päässäänkin tänne tien toiselle puolelle, niin se tulivoima, vihollisen tulitus, rankka tulitus, niin ajaa sieltä sitten kerta toisensa jälkeen pois. Ja yksi tämmöinen hyökkäys vaikkapa kittiläläisten osalta niin johtaa siihen, että sen Matti Kattaisen uuden komppanian päällikön, Simolaisen komppanian päällikön johtama joukkue pääsee sen tien ylitse, mutta muu osa komppaniasta jääpii makoilemaan tämän tien eteläpuolelle kovassa tulituksessa. Ja kun yksinäinen joukkue on sitten täällä eristyksissä vihollisen takana, niin todetaan, että ei ole muuta vaihtoehtoa kuin hiihtää sitten koko matka ympäri oman komppanian yhteyteen. Ja tämä on aika tyypillinen, miten nämä taistelut tässä Raatteen tiellä tämän JR27 osalta meni. Mutta hyvin liikkuvasta sotaa, eli toisin kuin siellä Suomussalmen kirkonkylässä, missä kökittiin niiden talojen raunioiden ympärillä, niin tämä on suomalaisten osalta ainakin liikkuvaa taistelua. Eli hiihdetään ja hyökätään, ja jos hyökkäys ei onnistu, mennään vähän taaksepäin, jätetään jonkinnäköinen varmistusketju, ja sitten mennään taaemmas nukkumaan ja syömään. Telttoja alkaa jo olla ja kenttäkeittiöitä alkaa jo olla. Neuvostoliiton puolella ukrainalaiset toki ovat omissa juoksuhaudoissaan ja asemissaan sitten täällä. He eivät kauheasti liiku, heillä ei edes suksia eikä talvikenkiä eikä muutenkaan mahdollisuuksia eikä halujakaan kauheasti liikkuvaa sotaa tehdä. Mutta suomalaisten osalta tämä on hyvin liikkuvaa sotaa. Viikon verran tässä taistellaan, eli Raatteentien taistelu on käytännössä 1.1. ja 7.1. välisellä ajalla. Ja silloin sen taistelun viimeisenä päivinä tulee kova pakkasjakso, eli päivälämpötila -30 astetta ja yölämpötila -40 astetta. Ja ukrainalaisten huonot talvivarusteet niin johtaa siihen, että heitä niissä taistelun viimeisinä päivinä sitten jäätyy paljon hengiltä ja automaattiaseet ei enää toimi ja panssarivaunut ei enää pysy moottoripäällä ja niin edelleen. Niin tämä suomalaisten jatkuva paine, hyökkäily sekä sitten tämä pakkasjakso
on semmoinen, mikä lopulta nujertaa tämän ukrainalaisen divisioonan täällä Haukilan ympäristössä. Ja silloin 7. päivän aikana täältä avonaiseksi jääneestä tien pohjoispuolesta neuvostoliittolaiset, jotka vielä pystyvät liikkumaan, kävelemään ja juoksemaan, niin lähtevät tänne metsien kautta sitten itää kohti pyrkimään. Kalusto jää piste tänne aika lailla täydellisesti. Ja tämä on sitten sitä itse maantietä, eli Raatteen tiehän on siis tämmöinen hyvin tyypillinen pieni metsätie, yksi kaista, pienet ojat ja sankka metsä melkein heti siinä ojien toisella puolella. Eli tästä nyt saapii hyvän kuvan siitä, että minkä takia se tiedustelupataljona ei ole päässyt sieltä jonon hänniltä jonon eteen, koska mitä kautta se kiertää edessä olevat joukot. Ja kun suomalaiset saavat jonkun tämmöisen pätkän tästä tiestä vallattua, niin sinne pistetään puita, kaadetaan ja miinoja laitetaan ja poltetaan ja räjäytetään näitä ajoneuvoja tänne tielle. Ja kasataan hevosen raatoja ja kasataan venäläisten raatoja ja mennään metsään ja pidetään tulella sitten siihen tiesulle pyrkivät ihmiset pois. Eli vaikkapa se JR27 tienkatkaisu sillä Haukilan talon vieressä, niin ei ne jatkuvaa miehitystä tarvinnut siihen tielle, että siinä vaan pidettiin vartiota metsässä ja sitten ammuttiin, jos yritti tulla siihen tiesululle. No kittiläläiset jälleen puhdistavat sitä Haukilan mottia ja tällä kertaa kuvaukset, koska tämä on niin kuuluisa taistelu, niin kuvauksiakin on enemmän jäänyt jälkeen ja kuvaukset on ihan suoraan, ei puhuta vankien tappamisesta, mutta on yksikin veteraani muisteli semmoista hänen mielestään hassua tapausta ja semmoista tilannetta, että hän oli kävelemässä kaverinsa kanssa tätä tien vierustaa pitkin ja maassa makasi mies ja hän katsoi, että sehän vielä liikkuu. Ja hän kohotti pyssynsä, että hän ampuu sen, niin kaveri vieressä löi sen pyssyn piipun syrjään ja sanoi, että älä ammu, että se on suomalainen. Ja sitten hän katsoi, että niin se onkin haavoittunut suomalainen. Ja hän kertoi tämän tarinan niin, että kävipä tuuri. Hän oli vähällä ampua oman kaverin. Mutta se kertoo myös sitten samalla, että mikä olisi ollut lopputulema, jos olisi ollut ukrainalainen neuvostoliittolainen maassamakaava. Eli tätä se puhdistaminen, mitä käytetään näissä sotapäiväkirjoissa vaikka, niin käytännössä tarkoittaa. No toinen Raatteentiehen yhdistetty tämmöinen aika karu termi on tämmöinen jänisjahti. Kittiläläiset eivät siihen osallistu, mutta joku toiset JR27 miehet kylläkin, eli siinä motista, kun neuvostoliittolaiset lähtevät tuonne metsään rämpimään, niin hiihtävät suomalaiset lähtee sitten perään. Ja sitä puhutettiin sitten jänisjahdiksi. No, siellä Haukilassa ja Raatteentiellä yleisesti saavutettiin sitten merkittävä voitto. Eli koko se divisioona, neuvostoliittolainen divisioona tuhoutui ja siitä tuli kenties koko sodan kuuluisin voitto. Että nämä valokuvat, tämä kyseinenkin valokuva muun muassa, niin levisivät sitten vauhdilla ympäri maailmaa ja olivat osanaan tuomassa Suomelle suurta ulkopoliittista myötätuntoa ja apua ja uskoa siihen, että ehkä suomalaiset pärjää tässä sodassa kuitenkin. No, suuresta voitosta huolimatta niin joidenkin komppanioiden ja joukkojen osalta tämä taistelu oli kovinkin verinen. Ranualaiset vaikkapa menettivät paljon miehiä tässä taistelussa. Kittiläläiset 7 kaatunutta, 22 haavoittunutta, ei mitenkään niin kuin pahimmasta päästä. Eikä kittiläiset selvisivät Raatteentiestä kohtuu helpolla. Tämän taistelun jälkeen Suomussalmella rintamatilanne rauhoittuu. Eli molemmat sinne pyrkineet neuvostoliittolaiset divisionat on siinä tammikuun alkuun mennessä tuhottu. Ja Neuvostoliitolla ei ole siellä suunnalla sitten vahvoja joukkoja, jotka pystyisivät jatkamaan hyökkäystä. Ja
No, suomalaiset joukot pistetään lepoon sinne rajan läheisyyteen ja kittiläläisetkin pääsevät nukkumaan ja syömään ja joku pääsevät jopa kotilomalle tässä vaiheessa käymään. Ja Siilasvuo alkaa suunnittelemaan jatko-operaatioita. Hän haluaisi henkilökohtaisesti kovasti hyökätä Neuvostoliiton puolelle ja ottaa Neuvostoliitosta osia haltuun tulevia rauhanneuvotteluita varten, jossa niitä toivon mukaan voitaisiin käyttää sitten vaihtokauppana vaikkapa Kannaksen suunnalle, jos siellä olisi näitä Neuvostoliiton aluevaatimuksia. No, Siilasvuon hyökkäyksestä ei tullut mitään, eli Mannerheim ei halunnut suututtaa Neuvostoliittoa hyökkäämällä Neuvostoliiton puolelle. Mutta tämän lepoajan aikana niin ensimmäinen täydennys tulee tähän rykmenttiin JR-27. Eli täydennysmiehiä, niitä 1919 syntyneitä, 1800-luvun lopulla syntyneitä, alkaa tulla tänne rintamalle asti. Ja koska Kainuun rintamalle ei lähetetä yhtä paljon näitä täydennysmiehiä kuin etelään, niin Siilasvuo joutuu täydentämään näitä hänen tärkeitä yksiköitä hajottamalla sitten pienempiä, vähemmän tärkeitä yksiköitä ja jakamalla niistä hajotetusta, lakkautetuista yksiköistä miehet, vaikkapa tänne JR-27 sitten, niin kittiläläisten komppaniaankin tulee sitten keskisuomalaisesta Rakuuna-porukasta, kevyestä osastosta täydennysmiehiä. Ja tämän Raateentien taistelun jälkeen tämä JR-27 täysin lappilainen ilme pikkusen muuttuu. Että sinne tulee vaikkapa Keski-Suomesta ja Pohjois-Savosta aika paljon miehiä. Matti Kattainen palaa takaisin Simolaiseen komppaniaan Raateentien jälkeen. Ja kittiläisten päälliköksi tulee keskisuomalainen sotilaspastori Vuoristo. Eli se kertoo myös tästä upseeripulasta, mitä johtajia kun on mennyt suhteettomissa suurin määrin, niin upseereista on kauhea pula jo tässä vaiheessa sotaa, niin sotilaspastorikki pistetään ihan taistelujoukkojen johtoon. Ja sotilaspastori Vuoristo sitten on kittiläläisten päällikkönä tässä vaiheessa. Matti Kattainen myöhemmin sitten kaatuu Simolaisessa komppaniassa. Hän ei selvinnyt sodasta hengissä, vaikka tässä vaiheessa sitten siirtyy kittiläläisten johdosta pois. No niin. Siilasvuon hyökkäys Neuvostoliiton puolelle ei toteutunut, vaan Mannerheim päätti käyttää sitä Suomussalmen joukkoja ja Siilasvuota itseään torjumaan myös Kuhmon suunnan hyökkäyksen. Eli täällä on jälleen valtakunnan raja ja täällä on Kuhmon kirkonkylä. Ja Neuvostoliitto hyökkää sodan alussa Kuhmoon kahdesta suunnasta, ihan kuten sinne Suomussalmellekin, täällä pohjoisessa Kiekinkoskella ja etelässä Saunajärven tietä pitkin. No sillä välin kun Suomussalmella taistellaan ja Raatteentiellä taistellaan, niin Kuhmossa suomalaiset myöskin saavat pysäytettyä ensin tämän hyökkäyksen ja sen jälkeen työnnettyä neuvostoliittolaiset kokonaan täältä Kiekinkosken suunnalta pois. Ja jäljelle jää ainoastaan tämä Saunajärven tien varteen työntynyt vihollisosasto, mikä on pysäytetty suurin piirtein tänne Rastin tiehaaraan. Ja jos muistatte sen Raateentien hyökkäyssuunnitelmaa, tämähän näyttää varsinkin Eversti Siilasvuon silmissä täysin samanlaiselta tilanteelta. Pieni metsätie, minkä varteen neuvostodivisioona on työntynyt pitkältä matkalta. Joten Siilasvuo kun saapuu tänne Kuhmon suunnalle ja ottaa sen JR-27 mukaansa, niin hän alkaa suunnittelemaan jälleen vastahyökkäystä. Ja hän keskittää JR-27 tänne Kiekinkosken suunnalle ja idea on hyökätä tätä metsien kautta tänne maan
maantien varteen pilkkoa motteja ja alkaa tuhoamaan niitä. Eli tästä on tulossa hyvin tämmöinen standardihyökkäys siilasvuolle. Katkaistaan tie, tehdään motteja ja tuhotaan ne. No, helmikuussa tämä siirto on tehty ja JR27 aloittaa muiden osastojen kanssa tämän hyökkäyksen. Ja jälleen kerran JR27 on siilasvuon hyökkäyksissä avainasemassa. Eli se saapii vastuulleen suuremman motin luomisen tänne Saunajärvelle. Tässä on tämä sama maantie. Ja tämä JR27 on myös itäisin rykmentti tällä kertaa, eli se on vastuussa Neuvostoliiton suuntaisen rajan valtaamisesta ja puolustamisesta. Että Neuvostoliitosta ei tule apuvoimia tänne mottitaisteluihin. No, hyökkäys sujuu aluksi oikein hyvin. Eli tätä Lehtovaaran kautta hyökätään tänne maantielle. Maantie saadaan poikki. 2 pataljoonaa suuntaa tänne Saunajärvelle ja alkaa luomaan mottia tähän Saunajärven alueelle. Tänne Saunajärvelle jääpii isoja vihollisosastoja mottiin ja tätä porukkaa ei saada tuhottua kovin nopeasti. Samaan aikaan 1 pataljoona lähtee sitten tietä itäänpäin ja ideana oli se, että tyhjennettäisiin tämä maantie ja tänne Löytövaaraan tehtäisiin puolustuslinja, mikä sitten pitäisi mahdolliset apuvoimat poissa. Mutta tässä matkan varrella on pari tämmöistä vaaraa, Reuhka ja Loso. Ja näissä neuvostoliittolaiset, jotka ovat myös ottaneet tässä vaiheessa oppia sitä Suomussalmen taisteluista, he tietävät, että tämä hyökkäys on tulossa. Niin he ovat täällä Saunajärven tien varrella valmistelleet valmiita puolustusasemia. Paitsi tänne Saunajärvelle, niin myös tänne Reuhkaan, Losoon ja Löytövaaraan. Ja kun täällä on juoksuhaudat ja tykkiasemat ja panssarivaunut valmiina, niin tämä 1 pataljoona, missä on kittiläläiset ja 2 sodankyläläistä komppaniaa, niin eivät saa vallattua näitä vihollisen pesäkkeitä, vaan niitä pitää jäädä piirittämään ja sitten kaikilla vähäisillä liikennevillä voimilla yrittää saada tämä Löytövaaraan tämä tulppa aikaiseksi. Mutta tämä on hankala tilanne. Tällä kertaa taas täällä näin suomalaiset ovat todennäköisesti alakynnessä, eli siis alivoimaisia. Eli he hyökkäävät alivoimaisina suurempaa vihollista vastaan. Ja tästä Kuhmon taistelusta tulee melkoisen hankalasti seurattava noiden arkistolähteiden muodossa, koska tämä on hyvin liikkuvaa sotaa. Komppania sinne, toinen tänne, joukkue tuonne, ryhmä tänne, sekakomppania muodostetaan ja se lähtee jonnekin. Ja sitten lähdetään hiihtämään vartioon jonnekin joku joukkue ja toinen joukkue tänne ja äkkiä tarvitaan apua tuolla, niin sitten mennään sinne. Eli tämmöiset yksiköt menevät hyvin sekaisin ja sotapäiväkirjojen pitäminen menee hyvin satunnaiseksi ja sotilaiden muistelmat tältä ajalta on aika vähäisiä. Eli tämän taistelun seuraaminen näiden arkistolähteiden kautta on aika hankala. Mutta selkeä on kuitenkin se, että nämä motit muodostuu tähän tien varteen ja niitä ei saada tuhottua yrityksistä huolimatta. No, aikaisempiin vastustajiin verrattuna niin erona täällä Kuhmossa on myös se, että tämä divisioona, mikä on täällä Saunajärvellä, on karjalainen divisioona. Eli se on tuolta Alakurtista rauhan aikana oleva divisioona, joka on pääasiassa Karjalan tasavallan alueelta koottujen miesten muodostama. Monet näistä vastustajista puhuu suomea, mikä vaikkapa vartiopalveluksessa on melko pelottava, jos vastapuoli puhuu yhtä hyvää suomea kuin sinäkin.
En tiedä, onko ne alkanut sitten murretta käyttämään puhumaan H:n päältä. Sitten ne pohjoissavolaiset on ollut kyllä ongelmissa. Okei. Mutta suomea puhuvia vastustajia, jotka osaa hiihtää, jotka osaa liikkua metsässä, jotka osaa tehdä tulet metsässä ja selvitä siellä. Eli senkin takia, kun nämä motit muodostuu, niin kun Raatteentiellä ne motissa olleet tyypit vaan istuskeli täällä, niin nyt nämä karjalalaiset lähteekin perhana hiihtelemään tänne mettään. Ja sitten pitää lähteä hiihtämään perään. Tai jos siellä itse pidät vartioasemia yhdessä paikkaa ja et liiku, niin sitten saattaa tulla selän puolelta yhtäkkiä joku hiihtohyökkäys. Eli senkin takia tämä Kuhmon taistelu on suomalaisille paljon hankalampi paikka kuin aikaisemmin Suomessa on. Ja ehkä suurin näyttö tästä hiihtotaidosta on tämmöinen kuin Dolinin hiihtoprikaati. Eli kun nämä motit muodostuvat tänne, niin Neuvostoliitto alkaa järjestämään niitä apuvoimia rajan taakse. Ja yksi osasto, minkä he sinne sitten haalivat kasaan, on tällainen hiihtoprikaati, eli hiihtotaitoisia sotilaita revitään sieltä sun täältä ja niistä muodostetaan oma tuommoinen muutaman pataljonan kokoinen yksikkö. Ja se lähetetään vasta hyökkäämään IR-27 selustaan tänne Kälkänenjärven yläpuolelle. He pääsevät yllättämään suomalaiset ja saavat tämän ryhmätin esikunnankin hetkellisesti vallattua täällä järven yläpuolella. Ja sitten näistä moteista pitää sitten lähettää täältä taistelualueelta joukkoja hoitelemaan tuon hiihtoprikaatin hyökkäystä. Ja se viivästyttää parin viikon ajan sitten näiden mottien tuhoamista. Ja sen jälkeen, kun Dolinin hiihtoprikaati on saatu tuhottua, niin täältä Löytövaarasta alkaa uusi divisioona tekemään hyökkäyksiä tämän maantien myötäisesti. Tai pyrkimyksenä päässä tämän maantien myötäisesti vapauttamaan näitä motteja. Eli tämmöiset vihollisen vastatoimet estää sen, että Siilasvuo ei saa näitä motteja kovin helposti tuhottua. Tämä Reuhkan motti saadaan maaliskuun alussa vahvalla tykistön tuella. Eli Raatteentieltä suomalaiset saavat sen verran sotasaalistykkejä, että tänne tuodaan sitten suoralla suuntauksella neuvostoliittolaisia kenttätykkejä ampumaan näitä puolustusasemia ja sillä tavalla tämä Reuhkan motti saadaan tuhottua. Seuraavana olisi suunnitelmissa ollut tämä Loson motin tuhoaminen, mutta sitä ei ehditty ennen sotaa tehdä, koska nämä hidasteet ja suunnitelman sekoitukset sitten olivat niin merkittäviä, että niihin meni se voima, mikä olisi pitänyt mottien tuhoamiseen laittaa. No, kittiläläisten osalta, otetaanpa vielä tuohon sen verran, että tuolla on tuo 7. komppania, tämä on se kittiläläisten komppania, eli helmikuun aikana kittiläläiset pääasiassa partioivat tätä Loson mottia. Ja he ovat ainoa täysikomppania, joka on siihen varattu, mutta heidänkin täytyy sitten lähettää niitä yksittäisiä joukkueita ja puolijoukkueita ja yksittäisiä ryhmiä aina sinne tänne, minne hätä vaatii niitä. No, maaliskuussa siellä Löytövaarassa neuvostoliittolainen divisioona, mutta sama divisioona, joka vetäytyy sieltä Suomussalmen kirkonkylästä Neuvostoliiton puolelle rajaa, niin se on siirretty nyt tänne Löytövaaran suunnalle ja se alkaa hyökkäämään tänne Saunajärventien suuntaan. Niin maaliskuun alussa kittiläläiset siirretään sinne Löytövaaraan ja vähitellen tämä Löytövaaran puolustustaistelu koko ajan imee enemmän ja enemmän joukkoja siitä rykmentiltä puolustamaan sitä Löytövaaraa. Ja tämä on valokuva sieltä Löytövaaran asemista Saunajärventien varrelta. Eli tässä on suomalaisten puolelta tämä metsän siimes suomalaisten juoksuhoidosta otettu tämä kuva. Siinä on ei kenenkään maa, eli aukeaksi hakattu ampuma-alue. Ja tuolla metsän toinen reuna on neuvostoliittolaisten puolelta. Ja tämä on juuri sitä tien vierestä, mikä oli kittiläläisten asema maaliskuussa. Eli todennäköisesti joku kittiläläisen taistelupaikka on tässä ollut. No, viimeiset 2 viikkoa rykmentin voimavarat on aika lailla kiinni tässä Löytövaaran taistelussa.
Ja taistelut on erittäin kiivaita, eli siellä on noin 2 tykistön rykmenttiä Neuvostoliiton puolella pommittamassa tätä Löytövaaran asemaa. Sen jälkeen aina seuraa jalkaväkihyökkäys, joskus panssarivaunujen tukemina, joskus ei. Suomalaiset ovat tässä vaiheessa saaneet paitsi niitä sotasaalisaseita, niin myös Ruotsin välittämänä on saatu vaikkapa panssarintorjuntakivääreitä, ja niitä on nyt kittiläläisilläkin täällä käytössä, ja sillä tavalla voidaan jollakin tavalla pitää ne panssarivaunutkin kurissa. Mutta 13.3. kun tulee ja rauha kello 11 astuu voimaan, niin tämä Löytövaaran puolustustaistelu on murtumaisillaan. Eli tästä rykmentistä melkein jokainen komppania on käynyt jonkin aikaa tässä Löytövaarassa, kulunut pahoin, sitten vedetty sinne Mottien saartoon vartioimaan niitä. Ja 13.3. kun tulee, niin tämä on hyvinkin lähellä, että tämä Löytövaaran puolustus romahtaisi. Ja itse asiassa siinä on kello 11, kun rauha astuu voimaan, niin 5 neuvostoliittolaista panssarivaunua on päässyt tästä puolustuslinjasta läpi. Jalkaväki on onnistuttu pysäyttämään, mutta panssarivaunut ovat päässeet maantien suunnassa läpi. Ja suomalaiset pohtii, että no millä ne saataisiin tuhottua sitä selustasta. Ja se on se tilanne, milloin rauha astuu voimaan. Keskellä kiivaiden taisteluita. No, rauha kun tulee, niin on aika sitten katsoa, että mikä on tilanne. Kittiläläisestä tilastoja, kun mietitään, tilanne on aika karu. Koko rykmentille tämä sotatie on ollut raskas. Eli 3 suurtaistelua, missä se rykmentti on ollut suomalaisten puolella taistelun keskiössä, tärkeimmässä roolissa oikeastaan. Ja kittiläläisten tilanne oli varsin tyypillinen, eli noin joka 4. komppanian miehistä oli kaatunut ja noin puolet oli haavoittunut. Eli noin joka 4. oli säästynyt ilman haavoittumista tai kaatumista. Ja johtajiin oli painottunut erityisesti nämä tappiot. Eli vaikka tämä rivistö oli harventunut niin, että tuo komppania oli käytännössä yhden joukkueen vahvuinen sodan lopussa, niin siltikin siinä komppaniassa ei ollut kuin 1 joukkueenjohtaja enää rivissä. Ja alikersantteja oli pari kappaletta. Ja niitä ryhmiä johti käytännössä luotettavimmiksi katsotut sotamiehet. Sodan aikana komppanialla oli ehtinyt olla 5 päällikköä, eli pastori Vuoristo kaatui Loson Motin saarrossa, ja sen jälkeen Vänrikki Alapiessa tuli komppanian päälliköksi, ja hän haavoittui sitten Löytövaarassa. Niin näistä komppanian päälliköistä 3 oli kaatunut ja 2 haavoittui sodan aikana. Komppanialla oli ollut 2 komppanian vääpeliä, toinen kaatui ja toinen haavoittui, ja sen jälkeen ei nimetty enää uutta komppanian vääpeliä ollenkaan. Ja joukkueen johtajia oli ollut 10, joista sodan lopussa oli 1 rivissä. Ja kuten sanoin, niin aika tyypillinen rykmentin komppanian tilanne. Sodan päättyessä niin rykmentin taisteluarvo oli aika matala näiden tappioiden takia. Ja Löytövaaran taistelun aikana niin näiden komppanioiden taisteluarvo oli yritetty pitää yllä lähettämällä sinne Löytövaaran raskaisiin taisteluihin kesken taisteluiden ja kesken tykistökeskitysten täydennysmiehiä. Eli niitä 1800-luvun puolella syntyneitä vanhoja miehiä, jotka olivat käyneet jonkinlaisen koulutuksen ja parin viikon pikakoulutuksen, ja sitten lähetettiin sinne keskelle raskaita taisteluita. Ja aika karuja kohtaloita heilläkin sitten siellä on ollut, että monet eivät ole kestäneet sitä painetta ja lähtevät vaan karkuun sitten sieltä Löytövaarasta. Heitä toki ei sitten rauhan tultua enää syytetty mistään, että heille
katsottiin, että se oli ollut liian kova paikka, niin mitään syytteitä ei heitä vastaan nostettu, mutta se oli aika yleistä, että saattoi tulla 5 tai 10 tai 15 40 jotakin vuotiaista miestä, jotka oli saanut 2 viikon koulutuksen ja sitten keskellä massiivista tykistökeskitystä ja sitten he lähtivät karkuun. No joo, tästä kuvasta vielä. Meni vähän liian nopeasti. Tämä on ainoa rintamavalokuva kittiläläisistä, jonka minä olen löytänyt. Jos jollakin on talvisodasta enemmänkin näitä rintamakuvia, niin mielelläni niitä näkisin ja mielelläni ottaisin niistä kopioita. Mutta tämä on ainoa, mikä minä olen varmuudella löytänyt. Tämä on siellä Löytövaarassa päivä rauhanteon jälkeen otettu kuva, mikä varmaan täältä miesten ilmeestä näkyy, selvisin. Tämä mies tässä keskellä on minun iso eno, sotamies Tapio Alakylästä. Tämä kuva ilmestyi semmoisessa paksukossa historiikissa 70-luvulla ja minun mummoni sitten selaili sitä ja sattumalta tunnisti oman veljensä sieltä. Niin siitä on tämä kuva peräisin. Ja nämä 2 viereistä henkilöä ovat todennäköisesti myöskin kittiläläisiä, mutta heidän nimiään en tiedä. Että jos joku heidät tunnistaa, niin ottaisin nimet mielelläni myös vastaan. No sodan jälkeen kovia kokenut rykmentti päätettiin lähettää lepoon, kunnon lepoon Nurmekseen. Saat hiihtää sinne Kuhmosta Nurmekseen. Ja sitten siellä Nurmeksen kunnalliskodissa saivat olla tuonne toukokuuhun asti, kun heidät sitten alettiin kotiuttamaan. Toukokuussa alettiin uskoa siihen, että sota ei ehkä ihan heti jatku uudelleen, niin reserviläisiä alettiin päästään kotiin. Ja kesäkuun aikana sitten kaikki muut viimeisetkin pääsivät sieltä kotiin, paitsi sitten asevelvolliset. Asevelvollisuus oli nostettu 2-vuotiseksi, niin 1918 ja 1919 syntyneet saivat sitten jäädä suorittamaan vielä asepalvelusta välirauhan ajaksi. No mikä on näiden Kainuun taisteluiden merkitys? No ehkä minun mielestä suurin merkitys on siinä, että se oli ainoa loppuun asti voitokas rintaman osa näistä raskaista taisteluista huolimatta. Ja se oli ainoa rintaman osa, missä rauha tuli tilanteeseen, että suomalaiset seisoivat valtakunnan rajalla. Ja ei ole minun mielestä sattumaa, että se oli myös ainut rintaman osa, missä ei tehty rajan muutoksia. Eli kaikilla muilla rintaman osilla Neuvostoliitto miehitti osia Suomesta ja Neuvostoliitto vaati alueluovutuksia itsellään. Eli se on tärkein taisteluiden merkitys minusta. Sen lisäksi tämä raskas talvisodan kokemus näkyy minun mielestä täällä Länsi- ja Keski-Lapin kulttuurissa ja historiassa ja käsityksessä sodasta. Eli siinä luennon alussa puhuin sitä käpykaartilaisuudesta. Talvisodassa sitä ei ollut Kittilässä, jatkosodassa oli. Ja monet niistä jatkosodan alun käpykaartilaisista olivat joko itse talvisodan veteraaneja tai talvisodassa kaatuneiden miesten sukulaisia. Ja kun nämä käpykaartilaiset Kittilässäkin jäivät kaikki kiinni jatkosodan aikana ja heitä kuulusteltiin, niin lähes kaikki sanoivat samaa. Talvisodassa meidät jätettiin yksin Löytövaaraan. Talvisodassa me koettiin kaikki kovimmat taistelut. Talvisodassa meidät pistettiin hyökkäämään konekyvärejä vastaan. Talvisodassa minun veli kuoli, minun eno kuoli, minun serkku kuoli. En lähde sinne enää tapettavaksi. Okei. Sitten voidaan miettiä, kuinka paljon tämä on vaikuttanut yleisesti tämän seudun poliittiseen väritykseen ja suhtautumiseen saksalaisiin ja niin edelleen. Mutta tämä käpykaartilaisuusasia minusta selkeästi linkittyy tähän talvisotaan. Ja pitää muistaa, että siis talvisodan veteraanit
melkein kaikki heistä joutuivat jatkosotaan. Jopa invalidieläkettä talvisodan jälkeen nostaneet veteraanit joutuivat joskus jatkosotaan mukaan uudestaan. Ja veteraanien keskuudessa monesti tämä talvisota jääpi vähän jatkosodan varjoon. Eli jatkosota oli kuitenkin niin paljon pidempi ja ehkä kuolonuhreja enemmän vaativa konflikti, niin monesti näissä muisteluksissa ja asenteissa on ehkä vähän vaikea tehdä eroa, että mikä on sitä talvisodan taustaa ja mikä on sitä myöhempää jatkosodan päälle tuomaa asiaa. Joo, tässä on minun esitykseni tältä illalta. Ja jos teillä on kysymyksiä ja haluatte keskustella asioista, niin nyt olisi siihen mahdollisuus. Kiitos. Tämmöinen olisi pitänyt kuulla jo koulussa. No nyt kuulee. Kyllä, eli me käymme talvisotaa koulussa pari tuntia, muutaman tunnin, ja minä pyrin aina tuomaan paikallishistoriaa näihin tapahtumiin, mitkä jollakin tavalla koskee Kittilää. Eli jatkosota, talvisota, Lapin sota, niin aina tuon sinne, että mitä kittiläläiset tekivät tässä ajanjaksossa. Kyllä tietenkään ihan näin kattavasti voi kertoa, mutta kuitenkin. Ja sitten meillähän on nykyään Kittilän yläkoulussa valinnaisen historian oppiaine. Ja siellä se on aika suosittu ollut nyt parina vuonna. Niin siellä me pureudutaan sitten ihan tosissaan kunnolla näihin paikallisiinkin asioihin, sikäli kun ne oppilaita kiinnostaa. Saavat itse vähän valita, mihin me paneudutaan. Mulle selvisi ainakin se, että mä en ihmetellyt tästä kantakortista, että miksi vasta 6.5. on lomautettu toistaiseksi. Niin se olikin, että ne vietiin sinne Nurmekseen vai? 6.5. hän on todennäköisesti päässyt kotiin silloin. Niin, se on päässyt, mutta miksi vasta silloin, kun 13. päivä talvisota loppui? 13. päivä talvisota loppui ja sitten he nukkuivat teltoissa, lepäsivät jonkun viikon verran ja sitten hiihtivät Nurmekseen. Toukokuussa sitten, jos on toistaiseksi lomautettu, niin se tarkoittaa todennäköisesti sitä, että hänet on päästetty kotiin. Ja toistaiseksi tarkoittaa vain sitä, että kunnes kutsutaan uudelleen. Joo, kyllä. Ja aivan samassa ollut myös tuolla Löytövaarassa ollut, on 6. Joo, 6. komppani. Eli siellä Löytövaarassa kävi kaikki rykmentin komppaniat. Melkein kaikki kävivät siellä jonkun aikaa, ottivat turpiin ja vesittiin pois, jos näin saa kuvaannollisesti sanoa. Eli siis oli niin kova taistelu, että siellä meni miehiä jatkuvalla syötöllä ja ei voinut nukkua, ei voinut oikein kunnolla aterioida, niin kauhean montaa päivää siellä ei haluttu pitää yhtä komppania. Kittiläläiset oli noin 2 viikkoa ja se oli ääritapaus. Kolarilaiset olivat kittiläläisten rinnalla viikon verran, muistelisin näin. Se on kyllä se ihan loppumasta, kun se on viimeisenä päivänä haavoittunut. Joo, taisi olla viimeinen viikko siinä sodan lopussa. 11.3. Joo, kyllä. No nyt. Joo, tuli mulle suuri yleisö, että tulee kittiläiset ja Lappeenranta on ollut noin kovassa paikassa ja tärkeässä tehtävässä tuolla Suomussalmella. Että ei ole ainakaan minun puolesta tullut tämmöistä tietoa. Joo, Siilasvuonin hän tuntui luottavan erityisesti näihin tuttuihin miehiin, koska hän oli ollut Pohjolan suojeluskuntapiirin komentaja 30-luvulla, niin hän tunsi vaikkapa Eino Kalliomäen ja Matti Kattaisen ja monet muut näistä miehistä, jotka oli tässä rykmentissä. Niin hän henkilökohtaisesti tunsi nämä komppanian päälliköt ja pataljonan komentajat ja miehistöstäkin ison osan, niin hän todennäköisesti ehkä sen takia pisti tämän rykmentin aika niihin kriittisiin paikkoihin. Ja Siilasvuonin talvisodan jälkeen Siilasvuo oli yleisestikin suuria sankareita Suomessa, mutta myös
lappilaisten ja omien miestensä silmissä hän oli sankari. Häntä arvostettiin hyvin korkealle. No sitten kun tässä lopuksi mainittiin, että monesti se jatkosodan muisto ehkä vähän peittää sitä talvisodan muistoa, niin jatkosodassa Siilasvuo pistettiin tuolla Kiestingin suunnalla johtamaan sen seudun taisteluita. Ja siellä hän hyökkäsi aivan yhtä määrätietoisesti kuin talvisodassakin, mutta ne hyökkäykset epäonnistuivat ja taistelut epäonnistuivat ja ei tullut voittoja. Mutta miehiä kuoli kauheasti. Ja hänen miehensä jatkosodassa antoivat Siilasvuolle lempinimen Jalmari Verinen. Ja Mannerheim lopulta siirsi Siilasvuon syrjään, ylensi hänet Helsinkiin pois rintamalta osittain sen takia, että niin paljon kuoli miehiä siellä Kiestingin suunnalla. Niin sitten jatkosodan jälkeen Siilasvuon maine myös niiden omien miestensä keskuudessa ei ole ollut kovin hyvä. Mutta talvisodan jälkeen Siilasvuota ilman muuta arvostettiin. Ja tämä henkilökohtainen side näihin miehiin, niin minä luulen, että se on se syy, miksi Siilasvuo käytti tätä rykmenttiä tosi paljon. Onko striimistä tullut kysymyksiä? Ei. No, jos myöhemminkin tulee kysymyksiä, niin minut löytää luokasta 1 kaikkina arkipäivinä 9-3. Saa tulla aina juttu sille. Kiitoksia. Kiitoksia teille. Tämä on oikein mukava ilta.